autotie asemalle. Nästa passagerare i anländar till Helsingfors centralstation. Niin, jos päästään perille. Mä olen ennenkin protkottanut tosta VR:stä, mutta nyt mun täytyy kyllä taas sanoa. Kun ajatelkaa nyt, kun ennen vanha joka pienen paikkakunnan rautatieasemat sai ostaa lippui. Nyt ei kokea rautatieasematkin ole kaikki melkein lopetettu. Nyt ne meinaa vielä 13 paikkakunnan asemalta lopettaa lipunmyynnin. Sitten koko Suomessa sen jälkeen saa ostaa junalippui enää 8 rautatieasemalta. Ja olette huomanneet, kummoisessa alennustilassa tämä Turun rautatieasemakin on. Kun siellä ei ole enää asemapalvelua, ei voi antaa tavaroita iskiylitte säilytettäväksi. No, sit se yläkerran ravintola, se on lopetettu. Nyt on kahvilaa siinä alhaalla, mutta sekin ulkomaalaisomistuksessa. Kukkakioski on lopetettu. Pankkiautomaatti on poistettu. Se on tosi nolo turistienkin kannalta. Rautatieaseman postitoimisto on lopetettu. Aseman poliisi on lopetettu. No sitä tapettu on siis, mutta et niinku se homma on lopetettu. Sitten se lipunmyynti. Nyt kun siellä oli viimitteeksi enää 8 lipunmyyjä, niin niistäkin viirellä annettiin kalossin kuvaa persuksille, niin sinne jää enää 3. Ei ne varmaan pidä sitä aukisikko muutaman tunnin päivällä ja viikonloput varmaan kiinni. Mä menin paikalle viikko myöhemmin. Nyt ei ole enää sunnuntai auki. Toisaalta, eihän kukaan oikein lippu enää tarttekaan, kun ne mitte junika meni. Kun ajattelee vielä viime vuonnakin Turku-Helsinki välillä viikonloppuna, niin kello 14 mennessä, jos lasketaan, meni 8 junaa. Nyt menee 3. Kaikki muut lopetettu. No mitä nyt sitten taas? Ei oo totta. Ei oo enää lauantainakaan auki. Et ne vähät ihmiset tietysti voi ostaa lippus netistä, jos niillä on tietokone. Tai lippuautomaatista, jos niillä on luottokortti. Tai sitten ne voi ostaa R-kioskilta ja maksaa siihen palvelumaksun päällä. Et tässä voisi nyt pohtia sitä, että meneekö rautateille sen takia niin huonosti, että ihmiset on ruvennut käyttämään bussia? Vai onko ihmiset ruvennut käyttämään bussia sen takia, kun rautateille menee niin huonosti? Niin, kuule, kerros nyt sit meille, että minkä ihmeen takia sä olet alkanut YouTubettaa? Sä et ole edes tällainen alfa-uros niin kuin mä. Hei terve, sä oot tollanen jäätävä tankki.